ja ratkaisi meille koko tämän pelin. Me ollaan ikuisesti kiitollisia siitä kaikesta ihmeellisestä, mitä me tänäänkin teidän kanssa saadaan täällä kokea. Oot ikuisesti kaikkien meidän ihailema jätkä musiikissa, mutta sen ulkopuolella. Ja ihan sairaan rakas ystävä. Hyvät naiset ja herrat, Osmon kanssa kioskin jakaa Jukka Backlund. There are days I can leave my